No niin, eli tosiaan juhannusseppelestä. Eli tässä on vähän tämmönen alku jo tehty tähän seppeleeseen, mutta tosta vaan kukkaa kuule kukan perään. Ja aina kierrotaan ympäri se varsi siitä kukasta. Eli tosiaan tosta laitetaan vähän kellokukkaa ja tosiaan varsi menee kukan ja edellisen kukan välistä aina varsi eteenpäin, jotta saadaan mahdollisimman pitkä siitä seppeleestä. Tuosta saa jo vähän ideaa, että miten tää homma toimii. Eli aina kukka ja varsi sen ympäri. Niin saadaan mieletöntä seppelettä aikaiseksi. Kerättiin tosiaan kedon kukkia tuolta ojista ja metsistä, niin nämä kukat on aika tämmösiä yksinkertaisia, mitä meillä nyt täällä Suomessa löytyy. Mut kyllä tästä seppele vielä tulee, eiks vaan? Sitten kun se on tarpeeksi pitkä, menee pään ympäri, niin sitten tosiaan sidotaan ne päät yhteen. Ja otetaan ihan siis joku tämmönen heinä tai muu kukka ja sidotaan se seppeleen päät toisiinsa kiinni. Saa ihan vetää siis ympäri ja solmulle sen kiinni, kyllä se sillä pysyy. Noin. Näytään vielä tuplasolmut, niin pysyy varmasti. Ja tosiaan seppelehän ei tässä vaiheessa valmis ole, että se on sen verran köykäinen, niin otetaan vaan lisää noita kukkia ja tosiaan pyöräytetään niitä noihin kaljuihin kohtiin ympäri. Ja joihin kohti just solmulla kiinni. Tai sitten jatkaa samalla lailla kuin alussakin, eli pyörittää vaan ympäri niitä kukkia. Niin saadaan tarpeeksi paksu ja näyttävän näköinen siitä seppeleestä. Sitä jatketaan sitten niin pitkään ennen kuin siitä tulee semmoinen halutun näköinen seppele. Ja ne on vaan kukkia, joten oikeesti päällekkäin ja sylikkäin niitä kukkia silleen, että niitä on tarpeeksi paljon siinä seppeleessä, että siitä oikeasti tulee näyttävä. Ja tän näköinen siitä sitten tuli. Mun mielestä siitä tuli ihan hyvä sillä verukkeella, että mitä kaikkea me tuolta nyt löydettiin tuolta netiköstä. Mutta tosiaan hieno siitä tuli ja kokeilkaa ihmeessä itekin. Mun mielestä nämä on ihan mahtavia, kun tekee ite. Tosiaan hyvää juhannusta teille kaikille. Moi moi!